Punainen auto näyttää ajavan tässä tankkaamaan ja nainen ratissa. Minkähän tankin hän nyt valitsee, kun kaikki on vapaa? Aha. Hän ajaakin ohi, kääntyy ja ajaa toiselle keskimmäisistä tankeista. Kuinkahan lähelle tankkia hän auton saa? Nyt on oltava tarkka. Mutta hyvinhän se meni. Ei muuta kuin ulos autosta ja nyt nähdään, avaako nainen ensin tankin vai pistääkö kortin ensin automaattiin. Kyllä, juuri näin. Ensin maksuautomaatille. Kaksi minuuttia on aikaa. Ehtiikö hän nyt aloittaa tankkaamisen? Jaa, kyllä tämä on hankalaa. Nyt täytyy valita 3 pistoolista, 95, 98 ja diesel. Hienoa. Hän tarttuu aivan oikeaan letkuun, 95. Oho, nyt soi puhelin autossa. Nyt on 2 vaihtoehtoa. Keskeyttää tankkaaminen hetkeksi ja hakea puhelin, tai sitten tankata loppuun ja antaa puhelimen soida. Tai onhan se 3. vaihtoehto. Yrittää tankata ja ottaa puhelin etupenkiltä. Mutta ylettyykö? Ei ylety. Mutta voi. Käsi irtoaa letkusta, letku jää roikkumaan tankkiin ja nainen istuu penkille puhumaan. Joo, kyllä, joo. Joo, no jotain 15 minuuttia ehkä. Joo. Ei herra Jumala sentään, näin ei kyllä saisi tehdä. Kyllä pitäisi ensin tankata loppuun. Joo.